Tuppa tänne. Koto pärisee. Tuo lähtee ja tuo voi. Ai säkin ota, selvä. Eli otsikosta näet, nyt tyhjennetään tää kautta. Ei. Tässä ei ole mitään järkeä. On tässä paljon järkeä. Mineraalivettä. Tätä on maitoa. Onko tää alalla jäljellä? En mä tii. Siis sulla on niinku kaksi kärryä. Miltä on toinen kärry on tänne energiajuoma. Toinen kärry sulla, tuossa kärryssä sulla on yksi mineraalivesi. Tämä on kyllä niin vittu Jonne-video kuin voi olla. Hei! Tää on luvassa siis meidän lähi-Alepan jokaisen energiajuoman testaus. Näitä on tässä 17 eri makua. Ollaan maistettu suurinta osaa tietysti ennen, koska ollaan niin Jonneja. Mutta on myös paljon mitä ei olla maistettu. Ja tiedämme myös faktana, että on paljon lisää energiajuomia. Jos te haluatte lisää jotain energiajuomaistelua, niin heittäkää vaikka kommenttia. Tosiaan viime videon paras kommentti oli tällainen. Tuli Ville Hotaselta. Alapset, sinun videoista oli hyvän tykkäsin paras. Hieno kommentti, Ville. Otetaan sille. Ensimmäinen Red Devil. Oho! Ei, se oli tommonen aika ärhäkkä. Joo, semmonen tosi terävä. Oli oikeastaan aika terävä. Pieppä se pikkurilli pystys. Okei, tässä tuoksuu semmonen marja. Yllättävää kyllä, ei maistu silleen perus typical energiajuoma maulta, mikä on. Meni tuon kielen taakse tämän maku. Tommonen tuttifruttimakunen. Joo, todella aika hyvin. Hyvä. Mä en tuttifruttimakunen. Oli maistu. Siinä on semmonen marja. Anna mielipide. Eikö se ole kyllä tuttifrutti? Ei mulla tuttifrutti tästä eikä aina tunne. Mikä tulee mieleen? Marja. Lisäaineet. Joo, no niin. Arvostelua. 6/10. Kyllä mä annan tuolle 7. Viis. Meni tän kielen taakse, tiiäks? Näistä jokainen menee sen kielen taakse. Noniin, sä saat päättää, mistä otetaan seuraavaksi. Seuraavana testissä Monster... Anteeksi, mut mitä me tehdään nyt näin? No jätä se sinne leijumaan. Okei. Okay. Seuraavana testissä Monster Energy Absolute Zero. Tossakin oli kyllä aika kiva. Kiva tommonen ääni. Se oli vähän pehmeämpi. Joo, vähän pehmeämpi oli. Ja se tuoksuu semmonen niinku... sokeri. Okei. Okay. Semmonen... Se on freezing. Zero sugar. Tästä tuoksuu. Joo. 20. Samaa mieltä. Siinä on yi helvetti toi jälkimaku. Joo, hyi. Mutta aivan karseeta paska. Joo, 20. Joo, mä antaan joo, 20. Oho, huhhuh. No niin, puhakka. No nyt päästään semmoseen tällä hetkellä minun lemppari energiajuomaan. Tätä minä olen maistanut täällä tosiaan pari kertaa kuulee asunut. Tämä on aivan huikeen hyvä. Mikä sen nimi on? Esittele. Monster Energy The Doctor Valentino Rossi 46 juoma. Tässä on tämmönen karhea pinta. Niin on, tässä on tämmönen karhea pinta oikeesti. Tiedätkö kuka on Valentino Rossi? Se on moottorurheilija. Niin on, ratapyöräilijä, italialainen. Seuraatte varmaan häntä. Nice. Pahullu. En. Mm. Tää on kyllä hyvä. Joku tässä on sellainen, kun tää ei maistu energiajuomalta, semmoiselta perus. Tää menee nyt sinne kielen taakse. Mä tiedän, miksi mulla tulee tästä mieleen appelsiinimehua, mihin on heitetty yksi burana. Kyllä, juuri sellainen. Aspirin, perokka, aamulla, vitamiinipilleri veteen. Mä annan tolle 8. 9. 9. Mä soitan sulle hetken päästä takas. Seuraavana juniori Jonneiden suosikki. Rodeo. Tää oli niin uskomattoman halpaa silloin juniorina. Mitä toi maks? Oota, meillä on kuitti. Silloin se maksaa oikeesti jonkun euron. Euro 20 ehkä. Tää on 1,44. Teille varmaan kiinnostaa paljon. Kokonaishinta oli... Niin, no te parhaat energiajuoman kuluttajat varmaan osaatte sen jo päätelläkin. Mutta 34 kaikki yhteensä. Onks tää vielä hyvä? Mä vedin varmaan viimeksi 14-vuotiaan tätä. Ei kyllä. Ei tätä kyllä juoda. Joo, ei kyllä, valitettavasti. Juu, ei. Joo, mä kyllä ollut niin paha Jonne. Mä kyllä ikinä ollut niin paha Jonne kuin te. Ei maistu hyvältä. Meneekö tähän? Mennä. Koska tätä me ei ole maistettu. Gamer Light sopii meille. Onks tääkin jotain laittijuomaa? Nähtävästi. Tää on siis pelimiesten gamereiden energiajuoma. Oho! Tässä on ainakin mahtava korkki. Kuulitsä sitten kuuluu semmonen tyt. Joo. Ihan ainakin se olisi pyörinyt tässä jotenkin pöydällä. Tää haisee ihan kauhealta. Haisee semmoselta yskälääkkeeltä. Villi vaan... Musta herukka. Joo, sellaista paskaa. No. Siis tää on tota... Siis 0/10. Pakko on. Yskälääke. Battery Energy Drink. Nice. Se oli kans tommonen jämäkkä, jämtti. Tässä on kaikki jämäkkää tässä juomassa. Hieno tölkki, hyvä ääni, hyvä maku.
loistava miksereihinkin. Pärisee. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Ei liian makea, ei liian paskanmakunen. Sopivasti happoa. Yksi asia mua ärsyttää batterissa vaan, on tässä jää semmonen niinku... pinta. Siitä jää semmonen teeks pinta sun suuhun. Mä en osaa selittää sitä, mutta teeks kun... Muut energioimat, ne menee suoraan vatsaan, mutta tästä sulle jää semmonen kalvo sun suuhun. Bruh. Boy, what the fuck is you on about? Tulee. Olli, mutta tuleeko semmonen kalvo? Siitä jää semmonen pieni kalvo. Niinku makukalvo, semmonen... En mä tiedä mitä sä selit. Joo, ei, silleen väliin. Kalvo jää. 10/10. Batteri on nyt lemppareista. Ellei vaan lemppari. Tää on kyllä hyvä. Mä annan sille 9/10. Tää on semmonen sesonkilemppari tällä hetkellä, mut yleinen on toi batteri. Sinänsä tää on tyhmä. No on ihan sama laji. Sama malli. Mut maistetaan ero. Nythän me pystytään testaamaan tää myytti. Niin jo, et maistuuko se pullosta eri? Pellistä ja pullosta erilaisen. Otetaan, avataan tää pullo. Ei erikoista ääntä. Noniin, haju aika samanlainen. Ai jaa. No, amazing. Noniin. Mut tietysti täytyy aloittaa tästä, koska tässä on maku. Okei. Okay. Tukehut sä siin. Hei. Aha. Mulla on ero. Okei. Okay. Sano. Älä sano mikä, mitä sä tunnet eroavaisuuttaan. Mulla on nyt oikeesti se mun mielessä. Ja heti kun sä oot ehkä saanut, jos sä oot saanut eron. Sitä ei oo tää nää avallia tosissaan nää testaa. Ei nyt ihan oikeesti. Tää on vähän miedompaa. Juuri näin. Tossa on enemmän semmoista porelevaa. Semmoista joo. Vähän. Tää, joo, tää on vähän miedompaa. Tää on 40% viina. Tää on 32,5. Joo. Miss puoli? No kun eikö se ole 32,5 yleensä? No älä mua, kato sinä, sinä, sinä sen tiedät. Juoppo turpa kiinni. Sinä sen tiedät. Se on Lapista äänen huuda, siellä ei juoda mitään muuta kuin viinaa. Joo, tuntuu, on vähän eroa, mut kumpi oli parempi? Tölkki. Selvä. Jokaisen S-Market Jonnen lempijuoma. Mega horsa. Ja se menee Temmolla sitten isolla huikalla. Naatiskellaan. Erittäin laadukas Jonne juoma. Mega horsa. Hinta varmaan sen euro 20. Tätä on joskus tullut juotua aika paljon. On. Se on todella paljon tullut kyllä juotua tätä, mutta ei toi kyllä hyvää oo enää. Vaa. Ei oo hyvää. Ei millä. Mulla oli silloin... oli hyvää joskus. Meidän vanhemmat katsojat muistaa sen ajan, kun me juotiin tosi tosi paljon ES:ää. Niin sen ES-kauden jälkeen mä siirryin silleen, jos mun piti juoda energiajuomaa, niin mä ostin aina Megaforce. Koska silloin mulla alkoi niinku ES-tympi. Mut nykyään, kun on pitänyt tosi paljon taukoa tommosista näistä ns. Halppis energiajuomista, niin nykyään ES on oikeesti ihan helvetin hyvä, kun se on kylmä. Siis joo, siis kun on kylmä. Se on järkyttävän hyvä. 5/10. Mun mielestä se on about puoliväli. Silleen, että menee... 4/10, ei se... Ei. Niin, tää saattaa yllättää. Mä en oo ikinä maistanut tätä Megaforcen Sugar Free. Joo. Ulos. Toi kauhean. Huhhuh. Miten voikin olla mulle pahaa joku asia? Tossa tuli melkein huono olla. Siis tää on yskänlääkettä. Tää maistuu ihan yskänlääkkeellä. Pois pistä p***. Se maistuu ihan yskänlääkkeellä. Otit vähän turhan paljon. Joo, hyi vittu. Tää menee... -4! Täh? -4! Tää menee kyllä niinku... Itellä meni menee kans niinku johonkin miinuksen puolelle. Tätä mä en oo maistunut. En mäkään. Oot sä tehoilut maistunut? On, mut joskus... Way back. Tossa oli hyvä ääni. Oli hyvä ääni. 2/10 ääni. Tai siis ei. Se nosti jo kahdella tätä loppumista arvosana. Ei. Mitä on vittu? Tulee mieleen irtokarkit. Koska on viimeksi maistanut? Tulee mieleen ihan irtokarkit. Semmonen, missä sulla on vähän sitä toffee neliöä ja kaikkea muuta skeidaa siinä sekaisin. Tuntuu, että jää tosi semmonen sokerinen maku. No, mutta tää on nyt 3/10. 1/10. Et se voi, kun saa nyt jo 2/10. Aa, eli 3/10. Kestämätön batteri. No calorie. Batteri lime. No, mua ärsyttää tää jo valmiiksi, että tässä on jotain. No jotain. Silloin se ei oo hyvä. Selvä, maista. Joo, mä yritän vaan nyt löytää jotain hyvää. Lime maku tulee ulos selkeästi, mutta koita juoda tuota puoltelkkiä enemmän. Mutta tossa tulee myös tosi paljon ilmi se, että siitä puuttuu taas jotain. No calories puuttuu tosta. Ei ollut hyvä. Järkyttävää, mutta sitten... Eli batteri lime ei suositella. 4/10. 3/10. Noniin. Otetaan tää ainakin tää sugar free, ota se siihen vertaukseksi. Mutta tääkin on, mä oon maistanut tätä. Tässä ei oo sokeria. Tässä on kyllä kiva korkkausääni. On. Tää Red Bullissa on kyllä erilainen. Hyvä nuha-haju. Nuha. Hyvä. Tosi hyvä. Ei hyvää. Ainakin tiedä, miltä toi maistuu. Ei hyvältä ainakaan. No siitä puuttuu sokeri. Tää on hyvä. On tääkin hyvä. Tosi hyvä. Voi kuulla kauhean lotina kuuluu meidän suuntaan.
Lotina kuuluu sun huoneesta aika usein. Paljon saa annat tälle arvoksi? 6. Tälle? 6. 8. Ei uppoa. Se, se menee keskiarvolla 7. Joo. Menee sinne. Mitäs toi? 9. Mm. Tuo hyvä. Kyllä tää 9 on. Perus vihreä monsteri. Ton takia mä en oo tykännyt monstereista. Toi on ihan hirveetä. Tää on aivan kauheeta. Hyvä, että säkin oot sitä mieltä. Siis tää on ihan hirveä. Pelästyy, että sä sanot, että tää on hyvää. Eiku tää on ihan järkyttävää. Toi on ihan kauheeta. Tää on -2. Hyi. 0. Viimeinen energiajuoma. Kaikille tuttu, ollaan maistettu. Joona, mä oon ylpeä susta. Mut tää on ihan jees. Niin, mut siis toi menee keskiluokka. Mä laitan sen keskiluokka. Joo, keskiluokka. 7. Jotain 6-7. Semmosta väliä. Okei, mun on tosi huono olo nyt, kun ollaan juotu näin paljon. Mä oon kakkaan. Mä kyllä haastan teet tuota juomaa pökkiin nää kaikki. Koska te ootte avannut nää kaikki, taas vaan tuhlausta. Ai, me voitais jokainen telkki tyhjäksi. Juu. Täytyy paljon pärisee. Kofeiinin myrkytys. Vittu, ei se oo mikään juttu. Uskomattoman huono idea. Mehän on vitu hyvä idea. No ei tässä oo mitään hyvä idea. No teillähän mennee... Mähän laatetaan ja paskataan loppuun joka teille. No se on teidän ongelma. Mä lähden inttiin. Joo, no mutta kiva, se on kiva olla nössön kaveri. Olli haastoi meidät juomaan nää kaikki. Ei kuulostanut kivalta, mutta se nähdään sitten sunnuntai-videolla, että missä kunnossa ollaan. Aamujaa! Plus nyt jokaisen videon paras kommentti valitaan seuraavan videon alkuun, joten ole luova ja väännä joku hyvä kommentti sinne. Ei kannata likehuoralla. Ne ei pääse. Ne ei pääse. Bitch. Jos fiilat meidän settiä, niin tilaa kanava. Mutta nyt jäädään innolla ottamaan sunnuntai-videota, mitä, mitä tapahtuu. Voi olla, että ollaan aika paskana. No, ainakin sitä tulee. Peace out ja nähdään silloin.